No pahimmillaan tietysti valtionhallinto nähdään tsaarin aikaisen hallinnon viimeisiä pesäkkeitä Suomessa. Komerossa puurtavia työntekijöitä. Byrokraattinen. Harmaa virkamies. Pitää olla se TVH-lippis ilman hikinauhaa. Siis todellisuus on kyllä ihan jotakin toista. Valtionhallinnon tehtävä on auttaa koko suomalaisen yhteiskunnan menestystä ja saada se sellaiseen kuntoon, ettei sitä koeta rasitteeksi, vaan se on nimenomaan mahdollista. Tämä rajaton maailma, rajaton tiedonkulku, ihmisten niin kuin vapaa liikkuvuus ja tällaiset on vaikuttanut siihen, että meidän pitää pystyä reagoimaan nopeammin. Muutos on meidän niin kuin tämän päivän elämää. Et itse koen, että se muutos, nimenomaan se todellinen muutos, lähteekin alhaalta ylös. Ja sitä me ollaan esimerkiksi täällä valtioneuvoston muutoksentekijät-verkostossa niin lähdetty tekemään ja hakemaan uutta toimintakulttuuria, uusia toimintatapoja nimenomaan niin kuin itse tekemällä. Esimerkiksi se, mikä on muutostilassa tällä hetkellä, on tämmöinen työtilojen käyttö. Meillä on tämmöinen paras työpaikkahanke, jossa kehitetään työhyvinvointia ja työnantajatoimintaa. Ja tämän alakokonaisuutena on tämmöinen ajasta ja paikasta riippumaton työ, jonka tavoitteena on just, että siirrytään työajan seurannasta työn tulosten seurantaan. Ja jatkossa meidän pitää pystyä hahmottamaan asiat laajempina kokonaisuuksina, riippumatta siitä, missä itse kukin työskentelee. Ja sitä kautta meidän pitää pystyä joustavaa yhteistyöhön, löytämään oikeita kumppaneita, jotka voi olla muita virkamiehiä, muita valtionhallinnossa työskenteleviä, mutta ne voi olla myös löytyä järjestöistä, elinkeinoelämän puolelta, ihan mistä tahansa. Sähköistyminen ja digitalisaatio ylipäätänsä, niin se on tulossa. Esimerkiksi sähköinen lääkemääräys on semmoinen, mistä me tiedetään, että se on oikein tämmöinen success story. Se on semmoinen, mitä kansalaiset rakastaa, mikä on muuttanut todella paljon prosesseja. Digitalisaatio välineenä myöskin vie sitä muutosta eteenpäin. Yksi muutos, mikä me ollaan tässä itse asiassa viimeisen kahden vuoden aikana toteutettu, on se, että me ollaan avattu meidän kaikki aineistot julkiseen käyttöön. Tämän kautta meistä yhteiskunnalle tuleva hyöty on entisestään kasvanut. Johtaminen on paljon vaativampaa siinä, jos tehdään asioita eri tavalla kuin aikaisemmin. Meillä on tällä hetkellä aika hyviä esimerkkejä tosi loistavista johtajista. Siellä semmoisia, mitkä omalla esimerkillä ja omalla innokkuudella hakee myöskin hyviä muutoksia, positiivisia muutoksia siihen työntekoon. Hyvällä esimiestyöllä ja hyvällä johtamisella voidaan paljon tehdä, mutta että johtajan tehtävä ei ole niinkään keksiä aina niitä ratkaisuja, vaan mahdollistaa. Mun mielestä johtamisessa on tärkeää just, että luotetaan alaisiin ja annetaan heille vastuuta. Ja siellä on usein ne parhaat ideatkin. Voi olla myöskin ihan tämmöistä strategista näkemystä siitä, että mitä meidän kannattaisi tehdä. Mä uskon siihen, että asioita kehitetään kokeilun kautta. Ihmiset ajattelee paljon vapaammin. Jos sanotaan, että nyt kokeillaan, että miten tämä menee näin, ja sitten katsotaan, mitä tehdään seuraavaksi, niin ihmiset on paljon luovempia ja innovoivampia siinä. No, muutokset on aika usein pelottavia. Ainoastaan siellä epämukavuusalueella voi oppia jotain uutta. Tällä kokeilulla ja sillä, että jos mä pystyn omaa työtapaani kehittämään, niin mulla on pelkästään voitettavaa sille. Nyt on kovasti sellainen drive päällä. Jos äkin saadaan juoksemaan uuteen suuntaan kovaa vauhtia, niin silloin johtaja voi kokea, että hän on onnistunut. Hallinnon pitäisi ymmärtää se roolinsa tämmöisen niin kuin uudistumisen kasvualustana. Meidän ei kannata aina kohdistaa niin kuin huomiota siihen, että mikä meissä on erilaista, vaan meidän pitää löytää niitä yhdistäviä asioita. Voi lähteä pienistä askelista liikkeelle, muuttaa ensin sitä omaa toimintaa, sitten muuttaa vähän laajemmin ja sitten lopulta me ollaankin pelastettu Suomi, pelastettu Eurooppa, pelastettu maailma.